Kyllä se ajatus siitä, että milloin pitäisi tulla vähän niin kuin backiin gameihin taas heräs siinä suurin piirtein jossain intin puolesvälissä. En mä olisi kyllä hirveästi kauempaa enää pystynyt olla ilman musaa. Se on vaan oikeasti ihan fakta. Tää comeback ja ylipäätään se, että on ollut 1,5 vuotta tauolla, niin omalta osaltaan kerennyt miettiä tosi paljon erinäköisiä asioita. Ja tää comeback ajatuksena on mullekin ihan uusi, totta kai, koska on tehnyt 6 vuotta ihan putkeen ja nyt aloitetaan taas uutta sivua ja muuta. Niin kyllähän se jännittää tosi paljon, mutta myöskin semmoista tosi suurta mielenkiintoa herättää mussa, koska kuitenkin mä oon semmonen tyyppi, että mä tykkään tehdä erinäköisiä asioita paljon ja silleen mä kyllästyn ehkä aika nopeasti. No yksi käänteen tekevä hetki oli kyllä ehdottomasti se, kun piti päättää, että lähdetään tähän kansainväliseen prokkikseen mukaan. Et se on tietysti tosi vaikea päätös. Se olisi helppoa jatkaa Suomessa. Se ei vaatisi yhtään niin paljon efforttia, mutta unelmat on unelmia. Tätä on mietitty jo tosi pitkään. Ja itse asiassa tämä oli osasyy myöskin siihen, miksi mä jäin tauolle, jotta saadaan vietyä yksityiskohdat myös tämän prokkiksen suhteessa niin loppuun asti ja uusi tuleminen ja pum. Kyllä mä koen, että mulla on faneja. Kyllä sen lämmön on kokenut aika monta kertaa ja monessa eri paikassakin. Se on ihan superhieno juttu. Mä en edes tiedä, miten siihen pitäisi edes suhtautua. Se on vaan ihan unelmaa, että ylipäätään on jengiä, jotka dikkaa. Our bodies fit to every melody. I feel we're meant to be.